Terveisiä joka opettajan takapihalta. Tehdään tänään, kun tämmönen ihana lämmin ja oikeastaan kuuma kesäpäivä, niin harjoitus, jolla rentoutetaan vielä vähän lisää ittiämme ja tuodaan läsnäoloa tähän ihanaan päivään. Tehdään semmonen hengitysharjoitus kuin Samavritti Pranayama, joka on ehkä käytetyimpiä joukan hengitysharjoituksia ja ehkä myös niitä, mitä ensimmäisenä opetellaan, back to basics. Ei ollenkaan huono harjoitus, vaikka ihan alussa opitaankin, vaan ehkä yksi parhaimpia jopa. Aloitetaan hengittämällä nenän kautta syvään sisään ja ulos. Hengitä syvään sisään nenän kautta, hengitä ulos syvään nenän kautta. Voit rentouttaa sisäänhengityksen alkuvaiheessa. Voit rentouttaa uloshengityksen alkuvaiheessa. Ikään kuin pidentää hengitystä tasaiseksi sisäänhengityksen alkuvaiheessa ja uloshengityksen alkuvaiheessa niin, että hengitys säilyy alusta loppuun tasaisena eikä tule semmosia, että menee kerralla yhtäkkiä nopeasti ilmaa sisään tai pääsee nopeasti ilmaa paljon ulos yhtäkkiä, vaan vähän jarrutellaan menemään. Mä rupean laskemaan. Mä lasken 4 sisäänhengitykseen ja 4 uloshengitykseen. Hengitä nyt ulos. Lähtee sisään 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Sisään 2, 3, 4. Ulos 2, 3, 4. Sä voit jatkaa laskemista omassa mielessä. Voit myös pidentää uloshengitystä lisää. Laske esimerkiksi 6 tai 8, jos haluat, että keho ja mieli rentoutuu vielä lisää. Meidän lepohermosto, meidän parasympaattinen hermosto ja vagushermo rakastaa tätä harjoitusta. Voit myös itse laskea nopeammin tai hitaammin, jos tuo rytmi tuntuu, että se ei ole itselle sopiva. Ja harjoitella sitten pikkuhiljaa hidastamaan sitä laskemista. Ja en tiedä kuuluuko mikrofoni, mutta tuosta ajaa autoja koko ajan taustalta. Sillä ei ole mitään merkitystä, koska mieli pysyy tyyninä, rauhallisena. Syke pysyy alhaalla tasaisena. Olo on rento, ihana, levollinen. Mieli on seesteinen ja tyytyväinen. Ihanaa kesäpäivän jatkoa sulle.